Tervehdyksiä tänään kanavan seuraajat. Tässä puhutaan nyt vähän siitä asetelmista 2. päivä huhtikuuta näihin eduskuntavaaleihin. Eli olen tässä vähän kuunnellut ja varmaan teistäkin on monenlaista kuullut, mitenkä tätä vaalistrategiaa nyt sitten rakennetaan. Te olette varmaan huomanneet tämän aika erikoisen piirteen, että aikaisemmin meillä toimitukset ja media korosti oikein voimakkaasti sitä, miten tärkeää on demokratian toteutumiseksi, että on mahdollisimman korkeita äänestysprosentteja. Ja ikään kuin sitä pohdittiin, että onko se sitten enää laillista vallankäyttöä, jos nämä äänestysprosentit menee kovin alas, että onko sillä enää uskottavuuttakaan näillä vaaleilla ja sitten näillä valituilla henkilöillä. No nyt olette huomannut, että kun äänimäärät vaikkapa tuossa sote-vaaleissa tai alueiden vaaleissa meni kovin alhaiseksi, niin ei se ollutkaan mikään niin kauhea paikka. Ei meidän media nyt enää korosta samalla lailla niin sitä, että onko ne vaalit niin kuin pätevät tai luotettavat, jos se äänestysprosentti menee kovin alhaiseksi. Ja mä oon tätä miettinyt ja kysellytkin vähän sieltä sun täältä ja vaikuttaa vähän siltä, että se strategia on tosiaan, se vaikuttaa mikä siellä toimituksessa, mitä yleensä, mikä on se vaalistrategia. Nyt tilanne on se, että jo pitkän aikaa meillä on ollut tämmöinen ajatus, ihan riippumatta mitä kukin ajattelee noin ja ketä haluaa äänestää, mutta kyllähän se on ollut selvää, että on ollut vastakohtaan asettelu, eli perussuomalaiset ja muut. Se on ollut hyvin jyrkkääkin ja välillä se vaihtelee sen jyrkkyys. Mutta perussuomalaiset koetaan sillä tavalla, että he ovat ikään kuin jonkinlainen uhka jollekin, tosin sitä ei sanota, että oikein mikä uhka ja millekin he ovat, mutta se on siellä ikään kuin ilmassa. Ja nyt siis pelätään sitä, että perussuomalaiset oli siinä jo välillä ikään kuin tämmöinen Suomen suosituin puolue. Ja käytännössähän se Suomen järjestelmässä helposti merkitsisi, jos 2. päivä huhtikuuta perussuomalaisten Riikka Purran johdolla voittaisivat selkeästi nuo vaalit, niin Riikka Purrahan sitten lähtisi muodostamaan hallitusta ja hän olisi sitten ehdolla sinne pääministeriksi. Ja sitä on nyt huolestuttavasti seurattu mediassa, että Riikka Purran niin kuin esitykset ovat parantuneet huomattavasti. Ja ongelma on siinä, että tämä perussuomalaiset on haluttu nähdä tämmöisenä äijäpuolueena, vaan siellä on miehiä eikä naisia. Ja nyt siellä on erittäin voimakkaita naisia ja vielä puheenjohtajakin nainen. Niin se on vaikeuttaa tietysti tätä argumentointia. Äänestäjäkunnasta tietysti melkoinen osa on kyllä miehiä. Mutta jos sitten ajatellaan, että miten tätä perussuomalaisten kannatuksen estettäisiin, että se ei nouse kaikkein suosituimmaksi puolueeksi. Se täytyy nyt ajatella, että se on ihan realistinen uhkakuva niin toimituksissa kuin eri puolueissakin. Jos kerran on perussuomalaiset vastaan muut, niin kyllähän se varmasti on siellä toimituksissa ja poliittisissa puolueissakin tällainen ajattelu jossain määrin ainakin vallalla. No perussuomalaisten menestymiseen on huomattu, että erilaisissa analyysissä niin se ratkaisevaa on äänestysprosentti. Eli toisin sanoen perussuomalaiset ovat ihmisiä, ne jotka kannattavat perussuomalaisia, he ovat yleensä kriittisiä koko vaaleihin ja valtionhallinto ja päätöksentekoprosesseja kohtaan ja heillä ovat niin kuin haluavat protestoida niiden sitä systeemejä vastaan.
Ja näin ollen niin heidän kynnyksensä jäädä pois äänestämisestä on riippuvainen siitä, kuinka turhautuneita he ovat. Ja nyt siis tämä vaalistrategia näillä medialla ja puolueilla on se, että perussuomalaisia ei liikaa avoimesti enää haukuta, ei puhuta suoraan, että on natseja ja muuta, se on sovittu ihan joka puolella. Ja tietysti jotkut ihmiset, jotka eivät noudata tätä poliittista linjanvetoja, niin se on taas eri asia. Mutta siis se lähtökohta on, että perussuomalaisia ei liian avoimesti haukuta liian voimakkain sanakääntein, koska silloin aktivoidaan niitä ihmisiä, jotka voivat perussuomalaisia äänestää, että he menee perussuomalaisia äänestämään. Ja päinvastoin yritetään hiljentää perussuomalaisten ääni, että se ei tule liikaa esille, eikä heidän ohjelmansa, eikä painotuksensa. Ja sehän on aika taitavasti tehty, että ei varmaan kovin moni suomalainen tälläkään hetkellä tiedä, mitä perussuomalaiset sitten itse asiassa ajaa, vaikka siellä on jotkut ohjelmat, mutta ei ihmiset tavallisesti niitä ohjelmapapereita edes lue. Ja tämähän oli tyypillistä tässä aluevaalissa, jossa perussuomalaiset menesty tavallaan erittäin huonosti, tavallaan kuitenkin kohtuullisesti, mutta tilannehan oli se, että en mä usko, että Suomesta kovin montaa edes perussuomalaisten kannattajaa, joka olisi tiennyt, mitä perussuomalaisen linja itse asiassa siellä aluevaaleissa on. Se oli varmasti puolueen johdoltakin jonkinlainen virhe, koska ettei mitään selkeitä teemoja otettu, sellaisia teemoja, jotka liittyisi sinne aluevaaleihin. Mutta joka tapauksessa se siis onnistuttiin niin, että perussuomalaiset paljolta kaikkien näiden vaalianalyytikkojenkin mukaan jäivät kotiin. Ja nyt sitten on kysymys tästä 2. huhtikuuta. Ja sitä tilannetta yritetään sillä lailla, että perussuomalaisia vähätellään, mutta ei liikaa. Heidät yritetään painaa heidän ohjelmansa, asiansa, sanomansa mahdollisimman huomaamattomaksi, mutta kuitenkin vältetään tämmöistä liikaa ehkä kärjistämistä, ettei tosiaan, mutta siis koko tämän ideana on se, että saataisiin nyt nimenomaan perussuomalaisten äänestäjät jäämään pois sieltä 2. huhtikuuta äänestystapahtumasta. Ja tämä on tietysti, että Yhdysvalloissa käydään ihan samanlaista, kun siellä on 2 puoluetta, niin sielläkin käydään, että yritetään kaikkensa, että se vastustajan joukot tulisi mahdollisimman pienin määrin sinne äänestämään, että mahdollisimman moni vastustajista tai ihmisistä jättäisi äänestämättä, niin hassua kuin se onkin, niin se on helposti siellä ihan tämän poliittisen pelin takana. Ja nyt näyttää tämä tavallaan ikään kuin tullut tänne Suomeen, toivottavasti ei jäädäkseen. Ja tämä johtaa tietysti siihen, että yhä useampi suomalainen on turhautunut tähän järjestelmään. Siis tämä järjestelmän ongelma on juuri se, että siellä oppositiossa on vaikea vaikuttaa yhtään mihinkään. Jo pelkästään siellä hallituksessakin vaan vaikuttaa muutama henkilö. Ja nyt meillä on tietysti aika erikoinen tilanne, että meillä tämä varsinainen puolueen puheenjohtaja viisikko ei jostakin syystä kykene toimimaan ilmeisesti. Siinä on keskeisenä se, että pääministeri ei yksinkertaisesti kykene tuota hallitusta johtamaan. Ja se on johtanut tämmöiseen varjohallitukseen. Ja tässä edellisessä videossa luinkin teille niiden varjohallituksen jäsenten nimet. Ja kyllä se viittaa siihen, että ei tämä hallitus nyt tosissaan ole tässä loppuaikana edes ajattelemassa tai säätämässä asioita, jotka olisi ensisijaisesti kiireellistä meidän oman kansamme hyvinvoinnin vuoksi. Mutta tämä, että tässä poliittisessa pelissä niin
jos sä tosiaan siellä hallituksessakin olet, niin se on vain muutama ihminen, jotka voi vaikuttaa siihen hallituksen linjaan. Ja muuten vaan ne hallituspuolueiden kansanedustajat sitten vaan äänestävät sen puoluekurin mukaisesti. Ja näin ollen oppositiolla on hyvin mahdottoman vähän mahdollisuutta vaikuttaa mihinkään. Mutta jos ajateltaisiin se, että ruvettaisiin kehittämään tätä järjestelmää, siinä olisi monia keinoja. Ensimmäinen, meidän pitäisi saada riippumaton perustuslaki tuomioistuin. Varmasti useita lakeja, joita nyt säädetään ihan tämän hallituksen enemmistön äänien turvin, niin muuttuu siihen, että niihin vaadittaisiin perustuslain mukainen säätämisjärjestys, jolloin niissä olisi pakko ottaa myöskin oppositio huomioon ja tähän valmisteluun mukaan. Ylipäänsähän siis opposition mukaan ottaminen olisi järkevää. Sieltä voisi tulla järkeviä ajatuksia. Ja lisäksi se tietysti tasoittaisi sitä, että pahan se opposition on väittää, että se ei tule kuulluksi, jos se tulee kuulluksi. Tietysti se ei, opposition äänet eivät riitä ratkaisemaan, mutta silloin, jos on perustuslaki, niin kyllä riittää. Eli se olisi yksi semmoinen tärkeinen keskeinen asia. Sitten toinen uudistus olisi se, että oppositio ja koko eduskunta olisi aktiivisesti mukana, kun pääministeriä tai ministerejä valitaan. Eli tavallaan siinä testattaisiin jo tätä luottamusta sillä tavalla, että siinä ei olisi tämä puoluekuri esillä, vaan nimenomaan tutkittaisiin sitä pätevyyttä. Ja tämä asia olisi varmasti mahdollista esimerkiksi Yhdysvalloissa, vaikka siellä on toinen puoli, jos presidentillä on sekä edustajanhuone että senaatti hallussaan, niin käytännössä hän saa kyllä läpi näitä omia virkamiehiään. Siis se on täyttä puoluepolitiikkaa, koko Amerikan koko, kaikki nämä hallinnon alueet, poliisit, kaikki armeijat, kaikki, ne on poliittisia virkanimityksiä, mitä siellä tehdään. Mutta siinä on se hyvä puoli, että se oppositio ja toinen puolue, niin ne käydään näissä komiteoissa, niin näilläkin on sanansa sanottavana. Ja näin ollen ainakin tämmöiset räikeimmät tapaukset, niin kun ne paljastuu, niin silloin näitä henkilöitä ei voi nimittää niihin tehtäviin. Eli tässä on edes jonkinlainen seula, ettei se vaan, joka on vallassa, voi nimittää ketä tahansa mihin tahansa. Mutta tietysti tavallaan enemmistöltä lopulta voi, mutta monesti se ei ole viisasta, vaan he joutuu ottaa huomioon poliittiset realiteetit, jos se leviää se tieto, että joku henkilö on aivan sopimaton siihen tehtävään, niin ei se ole niin kuin eduksi presidentillekään nimittää tämmöistä henkilöä johonkin tehtävään. Mutta joka tapauksessa niin ajatelkaapa se, että jos me pystyttäisiin lisäämään kansalaisvaikuttamista näitä, mitä mä äsken sanoin, mutta että meillä olisi veronmaksajilla joku tämmöinen järjestö, joka ei olisi puoluepoliittinen, mutta sen jäsenistöthän ovat kaikki kuuluvat pääsääntöisesti johonkin puolueisiin. Mutta jos meillä olisi tämmöinen veronmaksajien järjestö, ei tämän veronmaksajien keskusliitto, joka on enemmänkin tämmöinen valtion hallinnon tai valtiovarainministeriön etäpääte, ja tosiaan siellä on henkilö ollut, oliko 26 vuotta jo, ellei ollut jo peräti enemmänkin siinä johtajan paikalla, ja hän on valtiovarain entinen virkamies, ja hän ei ole kyllä kritisoinut minkään hallituksen yhtään mitään päätöksiä tai mitenkään veronmaksajia puolustanut sillä tavalla. Korkeintaan sanonut jotain silloin, kun se hallituskin on jo itsekin luopunut jostain projektista, niin sitä en kauheasti, että kehuu.
sitä, että siitä sitten luovutaan. Mutta ajatelkaa, jos meillä olisi siis kansalaisjärjestöjä, jotka olisi tällä tavalla yli tämmöisen puoluepolitikoinnin, niin silloin me voitaisiin saada tosiaan ihan merkittäviä asioita läpi. Ja veronmaksajien rahoja voitaisiin niin kuin valvoa niiden käyttöä ihan toisella tavalla kansalaisjärjestöjen kautta. Tietysti poliittiset puolueet yrittäisiin sinne tunkeutua, mutta kuitenkin kyllä sillä jotain varmasti saavutettaisiin. Sitten tämä, mistä mulle on niin kuin muutama valtiovarainministeriön virkamiehet vihjanneet hyvin nimettöminä, niin tämä, että hekin ovat punnelleet myöskin tätä minun ohjelmaa ja kansaa. Ja se on aika kurjaa tämä homma, että veronmaksajien rahoja nämä hallituspuolueet voivat käsitellä aivan niin kuin olisi heidän omia rahojaan. Ja voidaan tehdä miljardien kuprioja ja käyttää tosiaan etukäteen jo tulevien sukupolvien verorahojen sitä pelivaraa ja kaikkea sellaista. Niin tämä valtiovarainministeriön virkamiesten ehdotus, että näiden hallitusten kädet olisivat niiltä osin sidottu, että he eivät voisi tosiaan mitä tahansa verovaroin tehdä ja niitä kuluttaa, vaan olisi semmoiset pelisäännöt. Ajatelkaa, miten järkevää se on. Siis kaikessahan pitäisi olla pelisäännöt ja rajat. Niin oli sitten pääministeri, presidentti, valtioneuvosto, hallitus, eduskunta, oman kuntasi johto, siellä kunnanhallitukset, valtuustot, mitkä tahansa päättävä elin meillä on, niin kyllä sitä pitäisi voida valvoa ja sillä pitäisi olla selkeät rajat. Ei se riitä, että ne poliitikot keskenään siellä suhmuroi. Siihen se sitten johtaa, että niin kunnassa kuin valtiossakin, niin poliitikot sitten käyttää meidän veronmaksajien rahoja ihan omien toiveittensa ja poliittisten suhmuroittiensa mukaisesti. Tämmöisiä ajatuksia nyt näihin seuraaviin vaaleihin. Eli meidän pitäisi saada nyt aikaan se, että nämä, jotka ovat nyt olleet vallassa ja jotka ovat, siis nyt puhutaan näistä sekä henkilöistä että puolueista. Eli todellakin tarvittaisiin näihin puolueisiin sellaisia henkilöitä, jotka olisivat oikeasti halua, heillä olisi uudistaa tätä järjestelmää. Tämmöinen vaaliasetelma meille tulee ja se olisi tärkeää, että jokainen kävisi äänestämässä, koska kyllä sillä äänellä on oma merkityksensä ja se on silloin sinun kannanottosi näihin tärkeisiin yhteiskunnallisiin kysymyksiin. Se ongelmahan on siinä, että kun me annamme äänemme, niin me emme anna ääntämme poliittisille puolueille sitä varten, että he tosiaan käyttäisivät meidän verorahoja niin kuin huvittaa. Ja tämä on se ongelma, että kun he eivät ole oikein sitoutuneet mihinkään ja kun ei ole mitään tämmöisiä voimakkaita kansalaisjärjestöjä, jotka vois vaikuttaa siihen politiikkaan, tai ne on vain jonkun vaikka Vasemmistoliiton ja SDP:n joku ammattiyhdistysliike heidän hallussaan, niin, mutta olisi tällainen, jossa kaikki poliittiset puolueet ja kannattajat vois olla mukana, mutta se keskittyisi ajamaan veronmaksajien ja meidän tavallaan äänestäjienkin etua. Tämä olisi aika mielenkiintoinen ajatusmalli, ja ajatusmallejahan on muitakin, mutta että kyllä meidän pitäisi päästä lähemmäksi kansanvaltaa eikä kauemmaksi siitä. Mitä mieltä te olette? Miettikääpä näitäkin asioita. Jos haluatte olla minun kanssa miettimässä, niin älkää epäröikö. Tämä kanava ei maksa mitään, tilatkaa se. Jos tykkäsitte, peukuttakaa. Minä peukutan teille.
peukuttaminen, tykkääminen, tilaaminen. Sen tärkein asia on, että nämäkin kysymyksen asettelut ja pohdinnat ja nämä videot leviäisivät ja mahdollisimman moni ihminen rupeisi ihan itsenäisesti miettimään. Ei tarvitse olla samaa mieltä kuin minä tai eri mieltä tai mitään sellaista. Ja minäkään olen vaan jotain mieltä. Vaan mä pohdiskelen näitä asioita ja näissä pohdinnoissa voi tulla ja on tarkoitus tulla sellaisia asioita, mitä ehkä ei tule noin muuten ajatelleeksi. Ja minua kiinnostaisi se, joka varmasti monia tämänkin kanavan seuraajia, että mikä oikein on totta, missä me olemme, mihin me olemme menemässä ja mihin meidän pitäisi mennä. Kiitos teille oikein paljon ja jatketaan taas näiden tärkeiden kysymysten äärellä. Hei hei!